Niin, hyvännäköinen possu. Tervehdys ja tervetuloa Territory Filmsin kanavalle. Kiitos siitä. Tällä kertaa tehdään Cordon Bleu. Cordon Bleu. Miten se lausutaan? Ranskaahan se on ja se tarkoittaa Sveitsin leikettä. Niin, suomeksi se on nimetty Sveitsin leikkeeksi. Ja sehän tehdään normaalisti tuota vasikan leikkeeseen. Vasikan paistista tehdään siis semmoinen leivitetty iso lätty. Sinne väliin laitetaan sitten kinkkua ja tuota emmentaalijuustoa ja sitten se lätty taitetaan näin, että ne jää sinne väliin ja sitten upporasvassa. Ensin totta kai pyöritellään tuota korppujauhossa, sitten upporasva ja that's it. Suomessahan tämä tehdään lähes aina porsaan ulkofileestä. Mulla oli jäänyt tämmönen köntsä porsaan ulkofilettä ja me tehdään se myös tästä, koska mä en nyt lähtenyt mitään vasikaleikettä metsästämään, enkä tuota, ei mulla ole rahaakaan siihen. Joo, tehdään tästä, tästä saa ehkä kaksi pihviä perhosleikkeenä tehdään. Siis perhosleike on se, että leikataan puoleen väliin, taitetaan se näin ja sitten nuijitaan se leveäksi, lätyksi. Joo, mitä tämän kanssa sitten? No, siihen normaalisti tulisi tuota perunamuusia ja tuota keitettyä herneitä tai sitten jos mennään ihan sinne aitoon alkuperäiseen, niin punaviini tyyppinen kastike. Mä jätän ne tekemättä. Mä teen täällä marinadissa lohkoperunoita. Nää on ihan perusperunaa. Vedin lohkoiksi. Tein tämmösen nopean öljypohjaisen marinadin ja nää menee uuniin. Ne on 20 minsaa 200 siellä ja hyviä tulee. Ja sitten niiden kanssa se on parsaa. Parsa-aika alkaa olemaan, niin laitetaan pikkasen parsaa kaveri. Mitään kastikkeita en tosiaan tee. Joku majoneesipohjainen loraus siihen Cordon Bleun päälle sitten. Joo, tehdään ensin pihvit tästä, eli yritetään nyt saada semmoinen perhosleikkeen näköistä aikaiseksi ja sitten nuijitaan se aika semmoisen pytyn kanneksi. Lähdetään tekemään. Oh yeah. Thank you.
No niin, se olisi siinä. Cordon bleu, eli suomeksi Sveitsin leike. Paitsi että cordon bleu tarkoittaa sinistä nauhaa, ja se tulee siitä, että ruokakilpailussa Ranskassa niin, myönnetään kaikkein herkullisimmille ruuille sininen nauha. No niin, palkinto, joku palkintonauha, whatever. Mut maistetaan nyt sitten, ei lässytetä sen enempää, maistetaan. Kyllä nämä onnistu aivan mainiosti. Mä tein tosiaan tommosen, niin, majoneesi, sinappipohjaisen perus soosin tuohon. Vähän meinas tulla kiire, nää pikkasen pääsi kärvähtää nää parsat, kun tuota säädin noiden kameroiden kanssa. Ei nyt mitään parsaa ensin maisteta. Leikataanpa täältä nyt. Possuleike cordon bleu, eli Sveitsin leike. Come on. Noniin, siitä lähti. Onhan tämä nyt ihan hitokseen hyvä, voi hyvänen aika. Juusto saisi olla pikkasen tosiaan tukevamman makusta, eli se emmental-juusto olisi varmasti toiminut paremmin, mutta ai hyvänen aika. Oi, oi, oi. Aivan käsittämättömän hieno makuyhdistelmä. Loistavaa. Tässä tuli tämmönen varsin juhlava arkiruoka. Ei muuta kuin tuota porsasta paukuttamaan ja sullomaan asioita sinne väliin. Hyvä tulee. Suosittelen. Syökää hyvin. Oi, oi, oi.